Ja katsotkaa, minkälainen suuri tifo paljastuu täältä. Joka on tullut mukaan myös vaasalaisylivoimaan. Nyt ainakin päättäväinen alku tulee Sport-ylivoimaan. Kiekko vaihtaa omistajaa. Hansu lätyttää viivalle. Skaalet ampuu luukulle, muuttaa suuntaan. Poppi! Ja sinne menee! Kuparisaari räjähtää ensimmäistä kertaa Sport johtoasemaan tässä superottelussa. Viivalta ampuu Rick Skaalet ja kiekko ottaa sieltä kimmokkeita. Ja taitaa olla Axel Holmström, joka ohjaa kiekon reppuun. Ja sitä kautta kotijoukkue 1-0 asemaan. Ei maalia! Kädellä tehty maali! Raju käänne Vaasan Sähköareenassa! Pelitahti puikkoa haltuun. Valtteri Hietanen, Sundström, hyvä riisto ja takakulmaan haku tulee Patrik Juholalta. Hän on ollut tänään ja laidan lähettyviltä. Hyvä kuti tulee, Svoboda kestää. Juholan nelonen on ollut pirteä ilmestys. Samalla Lari Heikkinen punnertaa alueelle sisään. Jälleen on rangaistus tulossa. Kiekko nousee ylöspäin, menee yli maalista. Samalla huomaa Svoboda, että siirretty rangaistus on päällä. Näin se avaa mahdollisuuksia Sebastian Stolbergille nostaa seuraavaa hyökkäystä. Suhonen viivalla, piipii lähemmäksi, ohjuri sisään! Nyt onnistuu sallituissa puitteissa ohjaamaan Axel Holmström. Ja nyt menee sallituin maalein 1-0 johtoasemaan Vaasan Sport. Erinomainen kiekon toimitus Teemu Suhoselta kohti maalia. Ja Holmström lapaa väliin ja nimi isolla otsikoihin ja peli yhteen nollaan. Strokaa tulee taustalta jatkamaan ja viivalta puolustaja Juuso ranteella ja pomppaa pois maalilta Lari Heikkinen. Jaha, Hansu lampuu ja sen pystyy blokkaamaan Zabranski. Kivulias osuma tulee, valtaisa paine tällä hetkellä pyörii Vaasa Sportilta. Kääntö sisään! 2-0!
Johan Sundström viivalta toimittaa kiekkoa kohti luukkua ja sinne se uppaa! Ja Vaasassa tiistai-iltana aivan hillitön meininki. Sport on tullut hurjalla tavalla otteluun toiseen erään ja saa tulosta aikaiseksi. Heimo Salmi ohjaa päätyyn, Hämeenaho. Ja Hämeenaho antaa taklauksen Riskalle kulmauksessa. Ja sitten Heimo Salmi ottaa kiekon, kääntää luukulle ja sinne menee! Kavennusmaali Ässille syntyy tästä! Aivan äärettömän tärkeä maali Patapakan kannalta. Ja Erholt siellä maalin edustalla operoimassa entisillä kotikonnuillaan. 4 kautta edusti myös Vaasa Sporttia Emil Erholt. Sieltä kääntö luukulle. Valtava taistelu ensin. Loppu olikin historiaa. Mutta tässä tehdään nyt uutta historiaa. Salmela viivalta pelaa Lenni Hämeenaholle. Uudestaan Tuomas Salmela. Puolen vaihto. Rami Mäntä sinne menee! Sieltä ohjaa kiekon Jan-Mikael Järvinen maaliin. Ja Ässät on kivunnut 2-0 takaa jo asemasta. Tasalukemiin 2-2. Kultakypärä näyttää mallia edestä. Taas upea ohjurimaali nähdään. Rami Määttä toimittaa kiekkoa luukulle. Tässä Ässien hyökkäyspeliä vyöryy pitkä puolenvaihto Määtän kuti ja sitten Mailaa iskee väliin Järvinen. Ja peli on tasan. Ässä-puolustuksesta pelaa Salmelalle. Skaalet. Ja sitten viivalle kuti lähtee. Epäonnistuu, tulee pelattavaksi. Atro Leppänen ja Sundström painaa kiekon verkkoon. Onko tässä runkosarjan tärkein maali? Sport menee 3-2 johtoasemaan. Johan Sundström maalin edustalla. Kiekko sisään. Ja sitten tärähtää sellainen mekkala päälle Vaasassa, että ei ole ennen nähty. 3.57 jäljellä kolmatta erää. Viivalta kuti jää pomppimaan maalin edustalle. Leppänen tulee tilanteeseen ja viimeisenä tilanteessa Johan Sundström illan toinen osuma. Pistää Sundströmille maalin taakse ja kova paine Ässiltä Erholz. Vajaa 1.5 minuuttia jäljellä. Järvinen pelaa Matin Mikolle toimitus luokulle. Ai mikä räpylä torjunta! Miroslav Svoboda. Tšekkiläinen kumiukko nousee esille. Ässät on enemmän kuin lähellä lyödä pelin tasoihin, mutta sieltä vielä rientää räpylöineen paikalle ja aivan räpylän reunaan osuu. Millä saa pussin pohjalle napattua kiekon Miroslav Svoboda. Rajua taistelua kiekon herruudesta käydään. Stormberg, Matin Mikko. Vieläkö Ässät kaivaa kiekon Graver maalin takana? Kansa seisoo vielä paikkaa maalin edustalle. Summeri soittaa. Vaasan Sport ottaa pudotuspelipaikan. Keväällä 24. Risto Duffan ja Erik Riskan ura. Se saa jatkoa. Ja tästä Sport tavoittelemaan uutta unelmaa. Nähdään aivan mieletön näytelmä. Täpötäydellä Vaasan sähköareenalla. Ja se on vanha kettu Duffa, joka poistuu voittajana aitiosta pukuhuoneen syövereihin.